Tervehdys. Tänään meillä on varsin mielenkiintoinen jakso vuorossa aihe satanismi. Ystävä linkkasi artikkelin, jonka Yle julkaisi eilen 7 aikaan illalla. Linkki on tässä videon alla kuvauksessa. Sen otsikko on Onni Hakala käytti päihteitä 12-vuotiaasta asti ja rahoitti elämänsä seksityöllä, kunnes hän tutustui satanismiin. Ja tässä artikkelissa alussa sanotaan, että satanismi pelasti hänet vuosia sitten kadotukselta. Eli tässä hyvin käytetään tämmöisiä termejä ja konsepteja, jotka selkeästi ovat yleensä kristinuskoon liittyen. Ja tässä puhutaan paljon semmoisista aiheista, jotka vähintään epäsuorasti haastavat kristillistä elämänkatsomusta. Ja on tärkeää, että me kristittyinä tiedostamme, että me elämme maailmassa, jossa yksinkertaisesti on monenlaisia katsomuksia elämään. Ja jokaiselle heistä Kristus on meidät kutsunut todistamaan itsestään. Ja sen tähden tahdon käydä tämän artikkelin itse asiassa lävitse. Mielestäni se on todella hyvä artikkeli, kirjoitettu tosi hyvin. Tämän on puhtaaksi kirjoittanut Jose Riikonen. Ja yllätyn positiivisesti varsinkin tietyistä kappaleista tässä artikkelissa. Kerron sitten, kun tulemme niihin. Mutta todellakaan tämä video ei tule olemaan, vaikka toivottavasti se on ystävällinen sävyssä, se ei tule olemaan säästeliäs tätä promotoitua maailmankuvaa kohtaan, jota siis tämä artikkeli itsessään promotoi, mutta tuo esille ja tuo sen esille niin hyvin, että uskon, että moni kristitty saattaa alkaa rapsuttamaan päätänsä, että on ollut jonkinlaisia samanlaisia ajatuksia ja tai sitten ehkä olet kuullut joitakin tämmöisiä olettamuksia, uskomuksia, etkä tiedä mitä vastata. Joten ajattelin, että nyt tehdään näin. Ja ajattelin myös tässä lähitulevaisuudessa tehdä joitakin videoita erilaisiin todistuskertomuksiin dekonstruktiosta, eli ihmisistä, jotka ovat repäisseet itsensä irti niin sanotusti uskonnollisesta taustasta, kristinuskosta ja kaikenlaisia näitä syitä, mitä he antavat ja muita. Jos se aihe teitä kiinnostaa tai haluaisitte jotakin siihen liittyvää, niin ilmoittakaa ihmeessä. Formaatti tälle videolle on seuraavanlainen. Käyn lävitse tämän artikkelin ja sitten pysähdyn tietyissä kohdissa vastaamaan ja kommentoimaan, haastamaan ja kysymään kysymyksiä. Luen, tämä artikkelissa on noin puolet ensin tämän henkilön taustaa ja en ota siihen kantaa, eli luen sen, mutta sitten kun tullaan avaamaan tätä, mitä on satanismi ja näin poispäin, niin sitten alan vuorovaikuttamaan tekstin kanssa. Toivottavasti tämä on sinulle hyödyksi. Ja jos itse asiassa Onni Hakala tätä katsoo, niin kiitos, että suostuit tämmöiseen haastatteluun, jonka Jose sinun kanssasi teki. Tämä artikkeli on todella mielenkiintoinen ja olet selkeästi avoin ja hyvin rehellinen, pyrit olemaan todella johdonmukainen maailmankuvasi kanssa. Mutta toivottavasti voin vuorovaikuttaa siihen, että harkitsisit tätä maailmankuvaa uudestaan. Onni Hakala istuu Tampereella kahvilan pöydässä ja juo suuresta mukista kahvia. Hän puhuu paljon ja nauraa paljon. Hakala 27 on hakenut juuri uutta työpaikkaakin. Asiat ovat jiirissä suorastaan pirun hyvin. Hakalan hyvä elämä johtuu siitä, että satanismi pelasti hänet vuosia sitten kadotukselta. Siitä lähtien Hakala on elänyt hyvää elämää,
jossa keskipisteenä ovat esimerkiksi oma kissa, siskon lapset ja valistustyö. Unelmaperjantaini on sellainen, että käperryn kello 9 illalla kissan kanssa sänkyyn nukkumaan, Hakala sanoo. Kun on ollut narkkari huora, niin jännitystä ei perjantai-iltoihin enää hirveästi kaipaa. Hakalalla oli hankalaa teini-iässä. Hän kärsi sukupuolidysforiasta. Se on voimakasta ahdistusta siitä, että oma sukupuoli-identiteetti ei vastaa biologista sukupuolta. Näiden ja lukuisten muiden teini-ikään liittyvien ongelmien vuoksi Hakala haki lohtua päihteistä, mikä johti ongelmiin. Hakalaa kuskattiin eri laitoksesta toiseen, lastensuojeluun ja sen sellaisiin. Peruskoulua Hakala ei päässyt loppuun asti. Ensin meni alkoholia, kunnes joku tarjosi amfetamiinia. Pahin virhe oli tutustua oksikodoniin. Kun vedin ensimmäisen kerran opioideja, olin, että no niin, nyt olla kusessa. Löysin sen oman huumeeni, Hakala sanoo. Opioidit, kuten oksikodoni, heroiini, morfiini ja subutex, ovat vahvasti koukuttavia aineita etenkin ihmisille, joilla menee elämässä huonosti. Hakalan mukaan opioidipäissään tuntuu, että kaikki on hyvin, kun aine käärii käyttäjänsä rakkauden täyteiseen tunteeseen, halaukseen. Päihdepiireissä oli paljon seksitöitä tekeviä ihmisiä ja myös Hakala ajautui näihin hommiin. Kaikkia laidasta laitaan sen kummemmin yksilöimättä hän kuvailee seksityötään. Hakala ei demonisoi seksityötä, moni tekee sitä omasta tahdostaan ja mielellään. Hakalalle työ oli päihteiden rahoittamista. Olin pahimmillaan taju pois pitkiä aikoja, 20 tuntia vuorokaudessa, ja jossain vaiheessa tajusin, että olen ihan rehellisesti narkkari. Siskon kuolema. Vuonna 2018 Hakalan sisko kuoli. Sisko oli läheinen, ja kuolema suisti Hakalan entistä pahempaan jamaan. Seuraavassa tammikuussa vietettiin Hakalan syntymäpäiviä ja Hakala oli juhlaillallisella tapojensa mukaan sekaisin. Hakala ja hänen toisen siskonsa kaksi tyttöä istuivat samassa ruokapöydässä ja kun Hakala näki tilaisuudesta otettuja valokuvia, hän järkyttyi. Näin niistä kuvista, että olin ihan taju pois tyttöjen seurassa. He ovat minulle tärkein asia maailmassa. Ajattelin, että jossain vaiheessa minua ei enää päästetä heidän seuraansa, jos jatkan narkkaamista. Hakala päätti raitistua, mutta ei uskaltanut hakea terveydenhuollosta apua. Olisin saanut H-merkinnän. Tiesin, miten paljon se voi hankaloittaa elämää, Hakala sanoo ja naurahtaa kyynisesti. H-merkintä tarkoittaa poliisirekisteriin tulevaa merkintää siitä, että ihminen on syyllistynyt huumausainerikokseen. Mitä se kertoo suomalaisesta päihdepolitiikasta, että makasin mieluummin sängyssä täristen yksin ja kusin housuun sen sijaan, että olisin uskaltanut hakea apua terveydenhuollosta. Vieroittuessaan joka paikkaan sattui niin paljon, että Hakala ei pystynyt nousemaan sängystä 3 vuorokauteen. Hikeä, oksetusta, kusta, PASKAA ja kipua. Pikkuhiljaa helpotti, mutta edessä oli vielä välien katkaiseminen kaikkiin kavereihin. Yksi kaverini muutti Lappiin poromieheksi ihan vaan siksi, että pääsisi huumepiirejä pakoon. Hakalan päihteiden käytön lopettaminen onnistui, koska hänellä oli syy elää, siskon tytöt. Toinen iso syy onnistumiseen oli satanismin löytäminen. Tässä oli tämä taustaosio, selkeästi raffi laiffi. Hankala tietysti täysin ymmärtää, jos itsellä ei
ei ole vastaavia kokemuksia. Mutta nyt sitten toinen iso syy onnistumiseen, satanismin löytäminen. Ja nyt tahdon käsitellä tätä. Ensimmäinen osio tässä sanoo voimavarat raitistumiseen. Raitistumista tukeakseen Hakala yritti käydä NA:ssa eli huumausaine riippuvaisten tukiryhmässä. Ryhmässä esimerkiksi rukoiltiin. Se ei tuntunut Hakalasta hyvältä. Auktoriteetti kriittisen ihmisen maailmankuvaan ei mahtunut ajatus siitä, että hän antaisi itsensä korkeamman voiman käsiin, koska ei itse ole kykenevä hallitsemaan sairauttaan, kuten addiktiosta joskus puhutaan. Hakala ajatteli, että lopulta hän oli ihan itse vetänyt huumeita. Hän oli ihan itse sössinyt asioitaan sen sijaan, että perkele olisi vietellyt hänet pahoille teille. Hän löytäisi itse voimavarat raitistumiseen itsestään ja uskoisi itsensä, ei korkeampaan voimaan. Sillä lailla ajattelee satanisti. No, miten nyt kristillisestä näkökulmasta me vastaamme, kun meidän eteemme esitetään tämmöiset asiat? No, lähtökohta on tässä läpi artikkelin. Katsotaan näitä lähtöolettamuksia, yleistämisiä ja pyritään huomaamaan ne asiat, mistä jotkin uskomukset tai myöhemmät johtopäätökset nousevat. Kristittynä me tahdomme tehdä selväksi, että meidän uskontomme ei ole jotakin, joka voidaan vain laittaa samaan pussiin kaiken muun kanssa. Ja sen takia menin katsomaan nyt tätä NA, eli nimettömät narkomaanit, sivustoa, ja katsoin sieltä tätä NA:n 12 askelta, eli mitä he tarjoavat, jos tahdotaan ponnistella sen hyväksi silloin, kun halutaan eroon huumausaineista. No, kyseessähän ei ole kristillinen ryhmä. Ja se on siinä mielessä tärkeää, koska silloin mikä tahansa kritiikki, joka kohdistuu esim. Siellä tarjottaviin asioihin, eroaa täysin siitä, miten kristinusko ja kristillinen elämänkatsomus lähestyy huumausaineen riippuvuutta. Ei kestä kauaa, kun luetaan näitä askeleita. Ensimmäiset 3 vain, 12, niin me ymmärrämme, että kyseessä on moralistinen, terapeuttinen ja deistinen ryhmä. Sillä luetaan näin. Ensimmäiseksi myönsimme, että olimme voimattomia addiktiomme suhteen ja että elämämme oli käynyt hallitsemattomaksi. Toiseksi opimme uskomaan, että jokin itseämme suurempi voima voisi palauttaa mielemme terveyden. Kolmanneksi teimme päätöksen luovuttaa tahtomme ja elämämme Jumalan huomaan, pieni J, sellaisena kuin hänet käsitimme. Tuodaan tästä esille joitakin asioita, jotka ehkä valistaisi ihmisiä, jotka miettii, että no, miten se kristinusko nyt näkee tämän asian. Ensinnäkään kristinusko ei opeta, että me olemme voimattomia addiktion suhteen, jonkin tietyn addiktion suhteen. Me opetamme, että narkomaani on täysin vastuussa, aivan samalla tavalla kuin pornoriippuvainen, niin kuin itse kerran elämässäni olin, ja josta itse asiassa pääsin eroon ennen kuin tulin uskoon. Eli sekin vähän antaa perspektiiviä tähän addiktiokäsittelyyn. Me opetamme, että narkomaani on täysin vastuussa, ja vaikka hän nyt reformoisi tapansa, eli uudistaisi tapansa,
pääsisi kuiville samalla tavalla kuin pornoriippuvainen tai alkoholiriippuvainen, tupakkariippuvainen pääsee irti jostakin, niin me silti tästä huolimatta itse asiassa pysymme syyllisenä Jumalan edessä. Hänen tuomio on edelleen meidän yllämme. Miksi? No, Jumala ei hyväksy meidän reformaatiota sovituksena teoistamme. Me emme voi ansaita anteeksiantoa. Me emme voi hyvittää asioita Jumalalle samalla tavalla kuin me tietyllä tasolla voimme hyvittää ne ihmiselle. Toisin sanottuna, Jumalan laki ei anna anteeksi. Tämä on varsin eroava lähestymistapa moneen ihmisen ongelmaan, miten eri ihmiset lähestyvät, ryhmät, uskonnot. Galatalaiskirje 3 ja 10. Sillä kaikki, jotka perustautuvat lain tekoihin, ovat kirouksen alaisia. Sillä kirjoitettu on, kirottu olkoon jokainen, joka ei pysy kaikessa, mikä on kirjoitettuna lain kirjassa, niin että hän sen tekee. Ja Jaakobin kirje 2 ja 10. Sillä joka pitää koko lain, mutta rikkoo yhtä kohtaa vastaan, se on syypää kaikissa kohdin. No, tässä tulee selkeästi kristinuskon ankaruuden puoli koskien syntiä, kuin meidän toivottomuuttamme saada ne anteeksi omin teoin. Ja tämä on se tausta siihen, että kristittyinä me tuomme kaikenlaisille riippuvaisille ja ihmisille, jotka eivät tiedosta olevansa epäjumalan palvelijoita ja näin poispäin, että ainoa tie itse asiassa anteeksi antoon, pelastukseen ja kelpaavuuteen Jumalan edessä on Jeesus Kristus, hänen puhtauden tuoma täydellinen elämänsä, joka luetaan meille, synnin poistava kuolemansa ja iankaikkisen elämän tuova ylösnousemuksensa. Näiden kautta ihminen pelastuu. Mutta huomaa, että tämä ei sano niin kuin NA jollain tasolla, että kunhan me antaudumme jollekin pieni J Jumalalle, niin vain silloin voimme päästä eroon vaikka narkkaamisesta. Me emme usko, että ainut tie eroon alkoholismista on Kristukseen uskominen. Toinen asia, jota kristinusko painottaa, on se, että synti ei ole ensisijaisesti sairaus. Alkoholismi, kaikki riippuvuudet, addiktiot, ne eivät ole pohjimmiltaan sairaus. Eivätkä ne itse asiassa kuulu siihen kategoriaan itsessään. Riippuvaisuus aineista, riippuvaisuus mihinkään lain vastaiseen on lain rikkomista. Ja tässä on tärkeää muistaa, kristityt, että me emme saarnaa syntisille parantumista, vaan kääntymistä. Kyllä, me uskomme, Jumala voi parantaa ja hän hoitaa meidän sieluamme ja tarpeitamme lempeästi, mutta se ei ole se käsky, se ei ole se ydin. Ja tässä on kahdenlaisen ihmisen ero. Henkilö, joka näkee syntinsä jonkinlaisena neutraalina sairautena ja rukoilee, Herra, paranna minut tästä, ota tämä pois, muuta minut. Lähestyy syntiä väärin. Tämä on terapeuttista evankeliumia ja se on valhe-evankeliumi. Jumala kutsuu meitä ei parantumaan, vaan kääntymään pois laittomuudesta. Synti on jotakin, jota meidän tulee kuolettaa, vainota, vihata, taistella. Ja ne, jotka eivät tee näin itse asiassa Raamatun mukaan, eivät ole kristittyjä. Kolossalaiskirje 3 ja 5-10.
Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta, sillä niiden tähden tulee Jumalan viha, ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki, viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne te, jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Sitten tässä NA:n askeleessa kolmannessa kohdassa, jossa sanotaan Jumalan huomaan luovuttamisesta elämämme sellaisena kuin hänet käsitämme. No, kristinusko ei anna ihmiselle oikeutta käsittää Jumalaa sellaisena kuin hänet nyt vaan käsitämme, vaan ihmisen tulee käsittää Jumala juuri niin kuin hän on itsensä ilmoittanut. Pidimme hänestä tai emme. Eli me emme kutsu antamaan ketään, emme kutsu ketään antamaan itsensä korkeamman voiman käsiin, niin kuin tässä artikkelissa mainitaan, vaan meidät kutsutaan tunnustamaan Isä ja Poika ja Pyhä Henki kolmiyhteiseksi Jumalaksi ja uskomaan tämän ainoan elävän Jumalan evankeliumi Kristuksesta. Selkeästi ensimmäiset kolme käskyä tekevät tämän selväksi. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa mistään. Älä siis ala itse miettimään, millainen Jumala sinulle kelpaisi. Miksi? Minä, Herra, sinun Jumalasi, olen kiivas Jumala. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. Ja Jesajan kirjassa luvut 40-45 ne itse asiassa käsittelevät juuri tätä, kuinka Jumala haastaa. Kehen te muka minut vertaisitte? Minkä muotoiseksi te muka minut teisitte? Jumalan kuvanko? Ei ole mitään, mihin minut voidaan verrata. Ylistäkää minua niin kuin minä olen. Sitten tässä artikkelissa, minkä jo luin, oli tämä, että Hakala sanoo, että hän tuli tajuamaan, että hän oli itse vetänyt huumeita. Hän oli ihan itse sössinyt asioita sen sijaan, että perkele olisi vietellyt hänet pahoille teille. Ja tämä mielestäni viestii sitä, että joku on joskus sanonut hänelle, että perkele se nyt on tehnyt tätä sinulle. Ja paholainen nyt taas tekee tuhojaan sinun elämässäsi. Ja anteeksi, jos olet kuullut näin. Itse koen myötähäpeää. Koska kristinuskon perusteisiin kuuluu ymmärrys, että saatana on täysin rajallinen henkiolento, joka voi olla vain yhdessä paikkaa yhteen aikaan, eikä hän ole minkäänlainen kaitselmuksen herra. Ja tämä ei ole minkäänlainen loukkaus ketään tässä artikkelissa olevaa kohtaan, siis Hakalaa. Mutta en usko, että olet erityinen syntinen verrattuna kehenkään toiseen syntiseen. Artikkelin perusteella tavanomainen syntinen siinä, missä me muut, rikkinäisellä taustalla. Ja tietysti tässä kaikessa on eri tasoja, mutta joka tapauksessa uskon, että saatanan prioriteetit ei ollut saada pysymään narkomaanina. Uskon, että hän oli kiireisinä jossain muualla ja näin kenen tahansa Raamattunsa tuntevan kristityn pitäisi osata sanoa myös. Me myös kristityt uskomme sellaiseen oppiin kuin ihmisen turmeltuneisuus, radikaali turmeltuminen, totaalinen turmeltuminen, joka tarkoittaa sitä, että jokainen oikeaoppinen kristitty tunnustaa, että ihmisessä itsessään on aivan riittävästi kaikki se materiaali, mitä me näemme maailmassa koskien jumalattomuutta ja pahuutta. Siihen ei tarvita minkäänlaista henkivaltaa, joka tulee virittämään syntisyyden moottoria.
Jeesus sanoi Markuksen evankeliumin luku 7 ja 20. Mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen, sillä sisästä ihmisten sydämestä lähtevät pahat ajatukset, haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahneus, häijyys, petollisuus, irstaus, pahan suonti, Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Kaikki tämä paha lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmisen. Eli ei tarvita jonkinlaista perkelettä nyt kiusaamaan meitä, että me pysymme narkomaanina. Meissä on itsessämme ihan se materiaali ja me olemme ihan itse vastuussa siitä. Meillä ei ole mitään syyttämistä, että no paholainen tuli nyt tekemään sitä ja tätä. Jeremian kirjan luku 17 ja 9. Petollinen on sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen, kuka taitaa sen tuntea? Eli me kristityt sanottaisiin tietyssä mielessä aamen tähän. Sinä itse teit sen. Sinä itse olet vastuussa. En usko, että perkele tuli ohjaamaan sinut nyt narkomaanin syntiin. Seuraava kappale. Mikä on saatana? Perinteisesti länsimaisessa kristinuskon lävistämässä kulttuurissa saatanan rooli on selkeä. Saatana on paha. Saatana edustaa kaikkea kammottavaa ja viheliästä, syntiä. Saatana on hyvän vastakohta ja Jumalan vastavoima. Saatanalla siis kristinuskon hahmolla ja satanismilla on kuitenkin lopulta hyvin vähän tekoa keskenään. Ensinnäkin, satanismi on ihan eri asia kuin saatanan palvonta. Saatanan palvonnassa uskotaan myyttiseen pahaan hahmoon nimeltä saatana ja palvotaan tätä. Satanismissa saatana, tai pikemminkin saatana pienellä kirjaimella, on pelkkä symboli. No, mitäs me nyt vastaisimme tähän? No, tietysti saatana on paha. Ensimmäinen olento, jossa havaittiin, löydettiin laittomuus ja synti. Hesekielin kirja ja Jesajan kirja puhuu tästä. Mutta hän ei ole mikään Jumalan vastavoima. Saatana, niin kuin Martin Luther sanoi, on Jumalan hihnassa oleva koira. Saatana ei tee mitään ilman Jumalan kaitselmuksen ja tarkoituksen sallimusta. Kun Jumala tahtoo, saatanan tuomita lopulta, Raamattu kertoo meille milloin. Hän tekee sen, eikä sitä edellä jonkinlainen valomiakka taistelu Jumalan ja saatanan välillä. Ilmestyskirja 12 kertoo siitä, kuinka Kristuksen noustua ylös taivaisiin oli sota taivaissa ja silloinkin saatana hävisi täysin, eikä Jumala edes ottanut osaa siihen. Kyseessä oli enkelten taistelu. Kristinuskon Jumala ei ole verrannollinen johonkin Thoriin tai Seukseen, jotka joutuvat korottamaan vasaransa tai salamansa raskaaseen taisteluun. Yksi sana, ja kaikki synti häviäisi maan päältä välittömästi. Me teemme kristittyinä eron Jumalan absoluuttisen voiman välillä, eli siis sen voiman välillä, joka hänellä on itsessään, ja sitten sen voiman välillä, jota hän harjoittaa ja käyttää tarkoituksia varten. Tästä absoluuttisesta voimasta näemme tämän eron, Matteus 26:53. Vai luuletko, etten voisi rukoilla isääni niin, että hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä? Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtumaan? Eli pointtina Kristus tunnustaa, hänellä on valta, hänellä on voima, hän voisi rukoilla isää, jolla on itsessään valta ja voima, hän voisi heti lähettää 12 legioonaa enkeleitä. Mutta sitten on eri asia se, mitä Jumala on päättänyt tehdä voimallaan. Kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtumaan. Eli Jumalalla on syitä, jotka ovat riittävän hyvät hänelle itselleen, miksi hän sallii joidenkin pahoja asioiden tapahtua, kuten Kristuksen ristin naulitsemisen ja näin poispäin. Ja hän siis
johtaa historian kaitselmuksensa kautta, vaikka hänellä on itsessään tämä, hänellä olisi voima tehdä mitä vain, mutta hän ei toimi vastoin säädöstensä. No, tässä todetaan, että satanismissa saatana on ennemminkin pelkkä symboli. Tämä on totta, uskoakseni täysin, ja yhtyisin tähän. Mutta sanottaisin tämän näin, että meidän näkökulmasta kristityt sanoisivat, että satanismissa korotetaan ja syleillään kaikkea saatanamaisuutta, joka on meissä itsessämme. Ja sen olemus on tietysti kapina Jumalaa vastaan ja tämä autonomian halu olla erossa Jumalasta, päättää itsestään ja näin poispäin. Se on saatanan ensimmäinen synti ja se on ihmisen ensimmäinen synti ajatella erossa Jumalasta. Ja näin edetään seuraavan kappaleeseen, elämän katsomus, ei uskonto. Satanismi on lähtökohdiltaan filosofiaa, jossa ihminen nostaa itsensä herrakseen sen sijaan, että seuraisi auktoriteettia, esimerkiksi Jeesusta tai Jumalaa. Silti Hakalan mukaan satanistipiireissä on myös magian ja noituuden harjoittajia, okkultismia ja yhteisöllistä toimintaa, johon liittyy rituaaleja. No, jotkut tahtoisivat ehkä väitellä kanssani teknisesti. Ymmärrän, että voidaan puhua eri termeinä uskonto ja elämänkatsomus, mutta semmoiseen tilanteeseen ei päästä, ettäkö ihminen olisi vailla uskontoa. Ihmisellä on aina uskonto ja se tulee ilmi seuraavista asioista, että tässäkin on kyse uskonnosta. Koska kyseessä ei ole auktoriteetiton elämänkatsomus, vaan tässä elämänkatsomuksessa on kyllä auktoriteetti. Se auktoriteetti nyt ei vain ole Jeesus tai Jumala, mutta se sanotaan tässä selvästi, ihminen itse on oma herransa. Oma itse on se Herra, ja Herra on auktoriteettititteli. Eli tässä seurataan Herraa, mutta kuka on Herra, se on minä itse. Eli siinä seurataan kuitenkin auktoriteettia, mutta tässä me itse olemme oma Jumalamme. Ja sitten kun tässä tehdään selväksi, että satanismista ei voida erottaa kuitenkaan tätä todellisuutta, että siihen oikeasti liittyy magia, noituuden harjoittaminen, okkultismi, yhteisöllinen toiminta ja rituaaleja, ja paikasta riippuen, ihmisistä riippuen, se on varsin, niin no, saatanallista. Palvonta, henkiin yhteyden ottamista, uhraamista. Kaikki se on uskontoa. Artikkeli jatkaa. Hakala ei usko saatanaan eikä Jumalaan, vaan saatana symboloi kriittistä ajattelua. Hakala haluaa pohtia itse, mikä on oikein ja mikä väärin. Kristittyinä me sanoisimme, että saatana ei symbolisoi kriittistä ajattelua itsessään, koska muutenhan me olisimme vastoin kriittistä ajattelua. Mutta saatana kyllä symboloi kriittistä ajattelua koskien sitä, mitä Jumala on sanonut. Kyseessä on oman kuopan kaivaminen, kun me alamme arvioimaan itse totuutta, eli Jumala, hän on totuus. Alamme arvioimaan häntä kriittisesti oman sydämemme arvojen ja tiedon valossa. Eli me asetamme itsemme tuomioistuimelle Jumalan ylitse hänen sanansa. Ja tällöin me tulemme aina vaihtamaan totuuden valheeseen, koska me rakastamme pimeyttä ja vihaamme valoa. Ja lopulta me uskomme, mitä me haluamme uskoa. Eeva oli ensimmäinen satanisti, joka kuunteli paholaista. Onko Jumala
todella sanonut. Kain oli myös satanisti, joka ei välittänyt Jumalan sanasta, älä murhaa veljesi, ja niin koko Raamatun kertomus itse asiassa on naisen siemenen ja käärmeen siemenen välillä. Eli me itse asiassa tietyllä tasolla kristityt sanoisimme, että jokainen Kristuksen ulkopuolella on luonnostaan jonkin tason satanisti, koska he ovat, ne jotka eivät ole valitut pelastukseen, ovat käärmeen siementä, ja ne jotka eivät vielä ole tulleet tuntemaan pelastusta, he ovat luonnollisessa tilassaan ja toimivat isänsä perkeleen kaltaisesti, niin kuin Raamattu sanoo. Kukaan meistä ei ole luonnostamme Jumalan lapsi, vaan meidät pitää adoptioida hänen perheeseensä, jos meillä on mitään toivoa. Mutta tämä Genesiksen kirjan luvun 3 ensimmäiset 6 jaetta kertovat meille juuri tämän satanismin alun. Halun olla erossa Jumalasta. Käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt, ja se sanoi vaimolle, siis paholainen käärmeessä, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista? Niin vaimo vastasi käärmeelle, me saamme syödä muiden puiden hedelmiä paratiisissa, mutta sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, on Jumala sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette kuolisi. Niin käärme sanoi vaimolle, ette suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Ja vaimo näki, nyt Eeva alkaa harjoittelemaan, käyttämään kriittistä ajattelua. Jumala sanoo, käärme sanoo, hedelmä on edessäni, se näyttää hyvältä. Sitä on ihana katsella. Puu on suloinen antamaan ymmärrystä. Ja hän otti sen hedelmästä ja söi ja antoi myös miehellensä, joka oli hänen kanssansa, ja hänkin söi. Tiedätkö, että siinä kohtaa, kun Eeva alkoi käyttämään tätä kriittistä ajattelua, hän jo lankesi. Eeva tuli siihen tulokseen, että hedelmän syöminen on hyvä asia. Kain siihen, että Aabelin tappaminen oli kaiken arvoista. No, ei tietenkään kumpikaan päättynyt hyvin, eikä se pääty kenellekään meistä. Me olemme kaikki tällaisia satanistiajattelijoita luonnostamme. Me olemme kaikki poikenneet pois tieltä, jokainen oman oksetuksemme perään. Ihminen luotiin ajattelemaan Jumalan ajatuksia, siis käyttämään järkeä, mutta meidän ei tule käyttää ajattelua, sanottaisin itse asiassa, mä sanoisin nyt tyhmyyttä, mutta tätä ajattelua omien jalkojen leikkaamista varten. Se on typeryyttä itse asiassa, vaikka ennen kuin me leikkaamme omat jalkamme näillä typerillä lopputuloksilla, niin me kutsumme sitä kriittiseksi ajatteluksi. Ironista. Kaikki äänet tässä universumissa eivät ole samanarvoisia. Ja Jumalan ääni ei ole pimeyttä. Se on lopullinen, se on ultimaattinen. Sen kyseenalaistaminen on itse asiassa perisynnin olemus. Ja se on meidän häpeämme. Mutta mielenkiintoista. Hakola sanoo, että tahdon itse miettiä, mikä on oikein ja mikä väärin. Miksi sinua kiinnostaa pohtia mitään? Koska ajattelullahan on merkitystä lopullisesti, tai voi olla merkitystä vain maailmassa, jossa on ihan oikea totuus.
meidän yläpuolellamme. Ja siten, jos me kiellämme auktoriteetin, me emme itse asiassa koskaan tule tuntemaan totuutta, koska me emme alistu totuudelle, ellei se ole meidän totuutemme kanssa samaa mieltä. Jos lähtökohtaisesti maailmankuva on, että ei ole Jumalaa, ei ole hyvää, ei ole pahaa, ei ole objektiivista moraalia ja näin poispäin. Se on kaikki konsepti, kaikki se mitä me teemme. Miksi tässä maailmassa ei ole merkitystä ajattelulla? Ei ole totuutta. Ihan turhaan pohdiskelet. Totuus, joka ei ole jokaisen oma asia tai viimeisin konsensus, on vaan joka on meistä riippumaton, universaali. Sen olemassaolo on välttämätöntä sille, että on mitään perustaa pohtia, mikä on totta, mikä on oikein, mikä on väärin. Artikkelissa jatketaan. Kyseessä on maailmankatsomus, jossa on paljon viitteitä eksistentiaalisesta filosofiasta, kuten Friedrich Nietzschestä, Soren Kierkegaardista ja Jean-Paul Sartresta. Ihmisellä on vapaus ja vastuu keksiä elämänsä arvot ja tarkoitus. No, eksistentiaalinen filosofia, sehän opettaa tiivistettynä, että ihmisen arvo on jotakin, mitä me saamme aikaan. Se on meidän arvomme. Meidän olemuksemme on siinä, mitä me luomme tai attribuoimme itsellemme. Eli ihminen voi olla olemassa ennen kuin hänellä on olemusta, ennen kuin hänellä on itse asiassa arvoa. Ja tämän tähden esimerkiksi aborttioikeus, siis oikeus murhata esim. Tässä 12-viikkoinen poikani sinä hetkenä meille tarjottiin sitä mahdollisuutta. Se nousee monelle filosofille tämmöisestä ajatuksen kolusta. Tämä kohdussa oleva vauva, siis poikani Habakuk, ei ole vielä keksinyt oman elämänsä arvoa ja tarkoitusta. Sen tähden tällä ei ole arvoa, eikä häntä voi rinnastaa äidin arvoon, jolla on jo kaikenlaiset ajatukset omasta elämästään, tarkoituksestaan ja arvoistaan. Ja ellei nyt äiti itse attribuoi arvoa tälle olemassa olevalle ihmiselle, jolla ei vielä ole olemusta, niin se on arvoton. Eli kaikki riippuu nyt siitä, miten äiti attribuoi tälle ihmiselle arvon. Sitten jos hän pystyisi kohdussa ajattelemaan ja suunnittelemaan ja kertomaan, mikä on hänen totuutensa ja näin poispäin, niin sitten ehkä monet jo tunnustaisivat, että no, siinä on nyt on se todellinen ihmisyys läsnä. Näin Rachel Jankowicz oikein toteaa, että tämä on se elämänkatsomuksellinen syy sille, miksi monet abortin kannattajat oikeasti kuvittelevat puolustavansa elämää, koska elämän arvo on olemassa siellä, missä on tietoinen prosessi koskien oman elämän arvoja ja tarkoitusta. Jos ihminen ei ole tietoinen tai keksinyt elämänsä arvoja ja tarkoitusta, hän on lähtökohtaisesti vähempiarvoinen. Hän on epäonnistunut siinä, tai ei vielä saavuttanut sitä, mitä on olla ihminen, eikä siten oikeutta ihmisyyteen. Mutta tämä filosofia on korttitalo. Ja mikä on ihmeellistä, mistä olen todella kiitollinen, on, että saan sen käsityksen tästä artikkelista, niin kuin edetään, että jollain tavalla tämä tunnustetaan tässä artikkelissa. Se tunnustetaan. Siinä pyritään olla jotenkin johdonmukainen. Siihen ei ihan pystytä, mutta sanotaan jotakin semmoisia asioita suoraan, joihin ehkä sydän ei yhdy, mutta ne on pakko sanoa, ettei olla käveleviä ristiriitoja. No, miksi tämä on korttitalo?
Tämä filosofia, sehän epäsuorasti saarnaa, ettei ole olemassa muuta lakia, jota vasten verrata arvoja kuin oma itsemme. Se on johdonmukaista. Se on se perusolettamus. Omana herrana oleminen. Itse pohtia. Erossa yhteiskunnallisista rajoitteista ja näin poispäin. Kenenkään arvot eivät siis voi objektiivisesti katsottuna olla toisten arvoja parempia tai huonompia, vaan nämä arvot hallitsevat vain ihmisen omassa pienessä kuningaskunnassa. Nyt kun tulen käyttämään tätä sanaa kuningaskunta, niin viittaan siis autonomiseen ihmiseen, hänen itsensä tässä maailmankuvassa. Yksikään toinen kuningaskunta ei ole suurempi ja omaa lopullista sanaa ja parhainta, mitä me voidaan toivoa, on, että mahdollisimman moni tulee omassa kuningaskunnassaan oman totuutensa, oman pohtimisensa kautta jonkinlaiseen samaan ymmärrykseen kuin toinen kuningaskunta. Mutta ei ole semmoista mahdollisuutta, että yksi kuningaskunta, jossa todetaan, että pedofilia on ok, se on ok, että isä voi milloin tahansa hylätä vaimonsa ja jopa tapattaa poikansa, niin kuin Rooman imperiumissa, Rooman valtakunnan aikana. Että se olisi jollain tavalla huonompi kuin vaikka yhteiskunta, jossa arvostetaan, että mies ei saa jättää vaimoansa, hänen pitää olla hyvä, turvallinen, hän ei saa tehdä pahaa lapsillensa, hänen tulee suojella. Niin jotain tämmöisiä kristillisiä ajatuksia. Kumpikaan näistä ei ole toista parempi. Ei kumpikaan. Ei voida sanoa. Se nyt vaan on niin. Tämä tulee selväksi. Seuraava osio. Ihminen on vastuussa itselleen, ei ylhäältä käsin annetulle auktoriteetille. Mikä tahansa auktoriteetti, joka tulee sinun ulkopuolelta, sinä et ole sille vastuussa, vaan itsellesi, omalle laillesi, autonomialle, itse nomoslaki. Ihminen on vastuussa itselleen, ei ylhäältä käsin annetulle auktoriteetille, kuten vaikka kristin uskossa, johon liittyy Hakalan ja muiden satanistien mielestä myös paljon tekopyhyyttä. Te pahat kristityt. Ja sitten sanotaan, paavi istuu kultavaltaistuimella samaan aikaan, kun se sanoo, että antakaa köyhille. No, tuossa on itsessään looginen virhe, mutta itse asiassa olen samaa mieltä paavista. En pidä paavista, en pidä antikristuksesta, en pidä ihmisestä, joka ottaa pyhän hengen roolin maan päällä. Roomalaiskatolinen uskonto ei ole kristinuskoa, mutta ymmärrän sen, että maallikko ja uskosta osaton ei näe sitä eroa, koska siinä täytyisi olla sisällä kristinuskon liikkeessä ymmärtääksesi kaikki nämä nuanssit ja muut. Tai sitten aidosti tutkia ne erot, jota hyvin harva tekee, ikävä kyllä. Mutta paavin tekopyhyys, jos vaikka tämä esimerkki nyt ei itse mielestäni ole kovin hyvä esimerkki tekopyhyydestä, sillä on paljon parempia esimerkkejä. Paavin tekopyhyys ei ole kristinuskon tekopyhyyttä, siinä on kategoriavirhe, eli vaikka kristin uskossa, johon liittyy paljon tekopyhyyttä. Siis ihmiset, jotka tunnustavat kristinuskoa, heissä on tekopyhyyttä. Kyllä, mutta se on eri asia, kuten kristin usko. Minussa on tekopyhyyttä, minun vaimossani on tekopyhyyttä, minun lapsissani tulee olemaan tekopyhyyttä, joka ikisessä meidän seurakunnan jäsenessä on tekopyhyyttä. Tervetuloa kerhoon, sinullakin on tekopyhyyttä. Me emme saarnaa itseämme, me saarnaamme Kristusta ja hänen sanansa, joka itse asiassa ei anna tekosyytä
meidän tekopyhyydellemme, vaan se kutsuu meidät pelastumaan siitä Kristuksen kautta. Mutta nyt huomioidaan se, että satanistilla ei ole mitään perustaa demonisoida tekopyhyyttä. Niin kuin aikaisemmin tuolla, en demonisoi seksityötä. Ihminen on vastuussa itselleen, tahdon miettiä itse, mikä on oikein ja mikä väärin. Ja myöhemmin tulee selväksi, että ei voida tuomita satanismissa ketään toista. Joten mitä väliä sillä, jos kristinusko nyt olisi maailman suurin esimerkki tekopyhyydestä? Ei se ole väärin niissä, joiden kuningaskunnassa on päätelty ja päätetty ja julistettu, että tekopyhyys on hyvä asia. Ja jos et ole tekopyhä, niin se on huono asia. Ihmisellä on vapaus ja vastuu keksiä elämänsä arvot ja tarkoitus. Tätä on eksistentiaalinen filosofia. Ihmisellä on vapaus ja vastuu keksiä oman elämänsä arvot ja tarkoitus. Minä päätän, että minun elämäni tarkoitus on olla mahdollisimman tekopyhä, ja se on muuten hyvä asia. Ja ne, jotka ei ole tekopyhiä, on muuten äärettömiä syntisiä. En minä ole velvollinen sinulle. Ei paavi ole velvollinen Hakalalle, vaan itselleen. Hänen arvonsa ovat ihan yhtä valideja kuin satanisti. No, tämä maailmankatsomus siis on kestämätön. Koska sopivissa tilanteissa todetaan, että elämämme auktoriteetti, arvot ja tarkoitus ei ole missään itsemme ulkopuolella. Ja meidän tulee keskittyä vain itseemme, eikä koskaan tuomita ketään ja näin poispäin. Mutta silloin tällöin tässäkin haastattelussa, vaikka tämä on yksi parhaimpia yrityksiä olla johdonmukainen, ihan aidosti, niin kuin tulette pian näkemään, niin silti sieltä tulee ihmisyyden olemuksesta, sydämestä, tulee niitä objektiiviselta ja universaaleilta kuulostavia tuomiolauseita. Ja itse asiassa kristinusko selittää näistä kummankin. Koska me pidämme totuutta vääryyden vallassa, me haluamme paeta tuomiota, tietoisuutta Jumalasta siitä, että me olemme vastuussa hänelle. Meillä kaikilla on tämä auktoriteettiongelma häntä kohti. Me haluamme olla hänestä erosta. Ja paras tapa, miten me saamme nukuttua yömme rauhassa, on kertoa itsellemme, että ei häntä ole. Ja minä saan päättää itselleni, mikä on synti ja mikä ei. Eli katso Raamattua. Toi käsky pois, ton käskyn otan. Toi käsky pois, ton käskyn otan. Tottelen, en tottele. Tottelen, en tottele. Näin me saamme nukuttua rauhassa. Mutta vaikka kuinka pitkälle tätä totuutta pidettäisiin vääryyden vallassa, joka meihin on asetettu, Jumalan laki, oma tunto ja näin poispäin, silloin tällöin se Jumalan kuva meissä, se ihmisyyden välttämätön osa, että me aidosti tiedämme joidenkin asioiden olevan väärin, riippumatta siitä, miltä minusta tuntuu tai jostakin toisesta tuntuu. Me emme voi paeta Jumalan kuvaa ja ihmisyyttä, joka ei tyydy privatisoituun moraaliin ja subjektiivisuuteen. Kukaan ei lopulta siihen tyydy. Ei kukaan. Ja ne, jotka siihen ovat tyytyneet, yleensä päätyvät itsemurhaan. Voimme väittää, että uskomme kaiken olevan subjektiivista, mutta lopulta kenenkään näin sanovan elämä ei ole yhtenäistä sen kanssa. Ja nyt en tahdo. No, kristittynä minulla on perusta sille, miksi voisin olla käyttämättä jotakin äärimmäistä esimerkkiä, koska se selkeästi astuu jonkin rajan yli tai voi olla loukkaava tai näin poispäin. Mutta satanistisessa maailmankuvassa, miten sinä selität sen, että seuraava lause jotenkin laittaa kiehumaan tai näin poispäin?
Ei ole oikeaa ja väärää. No mutta kun on, me tiedämme, että on. Koska jos jotakin pahaa tehtäisiin nyt Hakalan siskon tytöille, hänen sydämensä ei tule yhtymään hänen maailmankuvallisen tunnustukseensa, että no jokaisella on oikeus tehdä omat arvonsa ja tarkoituksensa, tai että ne ovat yhtä päteviä ja painavat yhtä paljon. Jossain kohtaa, kun nämä kuningaskunnat kohtaavat, ei kelpaa sanoa, että tuo on minusta väärin. Tuo on minusta väärin, mitä teet siskon tytölle. Mitä teet minun lapselleni, mitä teet minulle. Se on minusta väärin, ei riitä. Vaan sen täytyy olla väärin. Koska muuten toinen on sanonut, mitä sitten? Se on sinusta väärin. Ala vetämään. Tämä on minusta oikein. Kuka sinä olet sanomaan? Et mitä? Tätä todellisuutta, että on tietoisuus universaalista oikeasta ja väärästä, sitä ei voida oikeuttaa. Sen olemassaoloa ei voi oikeuttaa satanistisessa maailmankuvassa. Koska jos nyt kerran olisi niin, että totuus ei ole universaali, hyvä ja paha ei ole universaali laki, niin miksi me kuitenkin käyttäydymme niin kuin se lopulta olisi niin? Tyhjästä ei mitään tule. Universumista, jossa ei ole oikea ja väärä, ei tule universaalia tietoisuutta ja elämää niin kuin olisi tämä asia. Todellisuus ei vastaa satanismia. Kristinuskon selitys tästä kaikesta vastaa todellisuutta. Seuraava kappale. Oman onnensa Herra. Kun Hakala oli raitistumassa eikä saanut voimaa tai rohkeutta korkeammasta voimasta, hän löysi sitä satanismin kautta itsestään. Lucifer ei ole huono tai paha, vaan langennut, inhimillinen. Ihminen ei ole 100% hyvä tai paha, vaan molempia. Sen jälkeen on enää kyse siitä, miten korjaa ne, onko anteeksiannon arvoinen. Nämä on kristillisiä konsepteja, joita en ymmärrä, miten satanistinen maailmankuva voi oikeuttaa. Mitä pitäisi saada anteeksi maailmassa, jossa sinä vastaat vain itsellesi? Annat itsellesi anteeksi jonkin synnin, joka ei oikeasti ole synti missään kuin vain sinun omassa kuningaskunnassasi. Ja sinä voit itse asiassa vaihtaa sen lain milloin vaan huvittaa. Satanismissa ihminen on itsensä idoli, idol, epäjumala. Ja se on hirveän vapauttavaa. No, tietysti vapauttavaa mennä oman sydämensä halujen mukaan. Ei. No, tärkein juhlapyhä on omat syntymäpäivät. Mutta ongelma on, mitä ollaan sanottu. Satanismissa ei ole universaalia moraalia, joten eikö hyvä ja paha ole juuri idolin itsensä keksimää? Oman vapauden ja vastuun kautta päätetty laki ja tarkoitus. Mitä jos ei koe, että mitään pitää korjata? Ettei tarvitse anteeksi antaa? Kenelle me olemme tilivelvollisia? Se, että ihminen on langennut, sanotaan, että me olemme langenneita. Tämäkin varmaan vain konsepti kommunikoimaan jotakin, mitä ei oikeasti uskota. Mutta jos uskomme, että me olemme langenneita, niin se olettaa ajan, jolloin me emme olleet langenneita. Se olettaa, että on jonkinlainen lankeamattomuuden standardi. Semmoinen, jolloin aika, jolloin emme olleet pahoja. Olimme objektiivisesti hyviä ja täydellisiä. Ja mistä tämä tulee, kun kerran Jumala ei ole ja meitä ei ole luotu hänen kuvansa eikä ole syntiin lankeemusta? Johdonmukaista olisi nyt sanoa, niin kuin tässä itse asiassa tullaan tavallaan sanomaan myöhemmin. Emme ole hyviä tai pahoja, emmekä edes molempia. Ei satanismi voi sanoa, että me olemme sekä hyviä ja pahoja. Me emme ole mitään. Ei ole hyvää,
ei pahaa, ei ole lakia, ei ole tarkoitusta. Kaikki on itsemme keksimää ja vastaamme vain itsellemme, jos meitä huvittaa. Ja kaiken tämän satanismin, joka ei itse asiassa ole muuta kuin postmodernismia, sen looginen lopputulos on nihilismi. Miksi ei vain tappaa itseänsä? Artikkeli jatkaa. Hakalasta tuntui väärältä, ettei hänellä olisi mitään valtaa addiktionsa. Minä itse pystyn lopettamaan ja olemaan kuivilla. Se tuntui järisyttävältä, että saan kiittää itseäni siitä, että pelastin oman elämäni. No, kristillinen oppi ihmisen syntisyydestä ja turmeltuneisuudesta ei ole tämä. Sinä et voi lopettaa huumeiden käyttöä ja tulla kuiville, ellet anna Jumalalle valtaa elämässäsi. Ei, Raamattu opettaa, että monet pakenevat maailman saastaisuuksia omin voimin. Monet pystyvät motivoimaan itsensä köyhyydestä rikkauteen, laiskasta ahkeraksi, kusipää isästä ok faijaksi, alkoholismista työ narkomaaniksi. Luonnollinen ihminen pystyy olemaan ihan yhtä vanhurskas kuin mikä fariseus tai islamin tunnollisin noudattaja. Ongelma on siinä, että tämä vanhurskaus on, niin kuin Raamattu sanoo, naisen kuukautisrätin kaltainen Jumalan edessä. Se on arvoton. Siksi Jeesus sanoi, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin fariseusten, te ette voi päästä taivasten valtakuntaan. No, me emme pysty sitä vanhurskautta saamaan, me tarvitsemme sen lahjana. Miten me siis sanomme, että tarvitaan Jeesuksen kautta? Mikä on se, että vain Jeesus voi antaa, jos ei ole sitä, että pääsemme eroon huumeista? No, vain hänen kauttansa sinä voit saada synnit iankaikkisesti anteeksi ja vapautua tuomiolta. Mutta tätä aikaa katsoen tietysti voit muuttaa elämääsi monella tapaa. Se ei vain hyödytä. On aivan turha sanoa siis, niin kuin tässä artikkelissa Hakala sanoi, että pelastin oman elämäni. Se, että vapaudut narkkaamisesta, ei ole yhtä kuin pelastat elämäsi. Kristillisestä näkökulmasta. Miksi? Koska tämä elämä ei ole kaikki, mikä sinulla on. Pian aika jättää sinusta, minusta, kaikista, joista tunnemme. Ja iankaikkinen kohtalo narkkarilla, joka pääsi kuiville, on silti sama. Se on täysin sama narkkarina tai siitä kuivilla oleminen. Markus 8:35. Sillä, joka tahtoo pelastaa elämänsä. Eli Hakala sanoo, minä pelastin elämäni. Jeesus sanoo, joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun ja evankeliumin tähden, hän pelastaa sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi vahingon sielullensa? Sillä mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä joka häpeää minua ja minun sanojani tässä avionrikkojassa ja syntisessä sukupolvessa, sitä myös ihmisen poika on häpeävä, kun hän tulee isänsä kirkkaudessa pyhien enkelien kanssa. Eli kristinusko opettaa, että jokainen on synnin orja tavalla tai toisella, ellei poika tee häntä vapaaksi. Sinä voit pelastaa itsesi huumeiden orjuuden alta tulemalla jonkin toisen orjaksi, kuten tässä autonomian orjuus, itsepetoksen orjuus, väärässä uskonnossa tai elämän katsomuksessa. Sinulla ei ole voimaa alkaa rakastamaan ja alistumaan ja palvomaan Kristusta Jeesusta. Sinä et voi ympärileikata omaa sydäntäsi, vaan Jumala voi sen tehdä antamalla sinulle uskon ja kääntymisen lahjan, jonka kautta sitten voit sen leikata.
Sinun sydämesi pysyy muuttumattomana ja samana Kristuksen ulkopuolella, riippumatta siitä, miten elämäsi laitetaan kauniimpaan lahjapakettiin. Ystäväni, sinä olet edelleen orja ja pelastuksen tarpeessa. Pelastuksen tarpeessa, niin kuin kaikki Kristuksen ulkopuolella olevat, niin kuin minä kerran omalta epäjumalan palvelukseltamme, oma vanhurskaudelta, epäuskosta ja koko elämän syntivelalta. Mukaan lukien menneisyydessäsi olevien narkkausten teoista. Ne ovat edelleen Jumalan kirjassa. Niitä ei pyyhitä sen takia, että et enää tee niin. Ei toimi niin. Yhtään se enempää kuin oikeussalissa oleva mies sanoo, että no minähän murhasin viime viikolla. En minä enää murhaa. Olen lopettanut, olen putsannut elämäni. Ei merkitystä. Jatketaan. Satanismi katsoo lempeästi niin sanottuja vääriä ajatuksia, Hakala sanoo. Vihan tunteet, poliittisesti epäkorrektit tuntemukset ja sen sellaiset ovat ihan ok. Niitä on kaikissa ihmisissä, halusimme tai emme. Tässä yritetään olla johdonmukaisia, mutta se epäjohdonmukaisuus paistaa jo läpi. Onko olemassa satanismi, joka asettaa rajat yksilöihmisen omalle auktoriteetille? Jos satanismin olemus on, että ihminen on itsensä idoli, miten voidaan todeta, että satanismi katsoo joidenkin asioiden olevan ihan ok, kun pointtina on, että kaikki on ok? Mutta miksi tässä vihjataan, että esimerkiksi vihan tunteet ja sellaiset on ihan ok? Tarkoittaako se, että sitten rankempi kama ei ole ihan ok? Minkä mukaan se ei ole ihan ok? Kumpi se on? Onko jokin auktoriteetti satanismissa, joka määrää, tuo ei ole enää satanismia, vaikka asiaa perustellaan täysin sen ytimellä, olen oma jumalani? Tämä kielenkäyttö ihan ok on myös varsin söpö yritys olla johdonmukainen juuri sen todellisuuden kanssa, että ei ole oikeaa eikä väärää. Ihan ok, se ei sano mitään. Se on merkityksetön lause, ihan ok. Se ei ole minkäänlainen moraalinen tuomio. Jatketaan, ei tunne ole koskaan toksinen, vaan se millaisiin tekoihin se tunne johtaa. Ihmisten pitäisi hyväksyä, että he eivät ole täydellisiä ja samalla olla tuomitsematta muita. Mikä tämä sana toksisuus nyt on? Onko se jotakin pahaa vai onko se tarkoituksella valittu epäselvä sana, jonka kautta ollaan johdonmukaisia sen kanssa, että ei mitään toksisuutta voida tuomita toisten toimesta? Tässä ei ole mitään substanssia. Pitääkö ihmisen hyväksyä, että he eivät ole täydellisiä? Miksi? Tarkoitatko, että sinun kuningaskunnassasi näin on, mutta tietenkään muiden ei tarvitse? Tarkoitatko, että sinun tulee olla tuomitsematta muita, koska tämä on sinun arvosi ja tarkoituksesi, mutta et tietenkään pyri sanomaan, että nyt minun tulisi uskoa tämä. Minä olen itseni idoli ja sanon, että on oikein tuomita muita. Sen takia minä teen nyt tämän videon. Minä tuomitsen satanistisen maailmankuvan. Satanistisessa maailmankuvassa tämä pitäisi olla ihan ok. Ei pitäisi olla mitään toksista tässä. Kuka on urputtamaan moraalia minulle, että minä en nyt saisi tehdä jotain toksista? Kaikki tämä yllä oleva myönnetään nyt mielestäni seuraavassa kappaleessa. Tämä on ihan mahtavaa journalismia. Olen todella yllättynyt tästä kirjoituksen tasosta. Tämä on moni asia, mitä kristityt on yrittänyt sanoa, mihin tietyt maailmankuvat johtaa, ja monet ateistit, mutta ei johda, ei johda. Ja tässä se on. Tässä se on. Ongelma on, että tätä, mitä esitetään tässä, sitä ei ratkaista mitenkään.
Mielestäni asioiden johdonmukainen lopputulos tulee hyväksyä, tunnustaa ja omistaa. Ei kelpaa sanoa, että tämä ajattelumaailma on ihan ok tiettyyn pisteeseen asti tai tietyissä ihmisissä, mutta ei sen jälkeen, kun se ylittää jonkun rajan. Lähtökohtaisesti, kun ei ole rajaa, ei ole auktoriteettia. Ja sen tähden seuraava kappale kuuluu, satanismia voi käyttää alistamiseen. Ja minä muuttaisin tämän näin. Alistaminen on täysin johdonmukaista ja hyväksyttävää satanismissa. Hitlerin suosikkifilosofi oli Nietzsche, eikä syytä tarvitse etsiä kaukaa. Yksi Nietzschen teeseistä oli nimittäin käsite nimeltään Übermensch, eli yli-ihminen. Jos rankasti yksinkertaistaa, yli-ihminen on Nietzschen mukaan henkilö, joka pystyy itse luomaan omat arvonsa ja norminsa. Yli-ihminen on vapaa ympäröivän yhteiskunnan ja kulttuurin asettamista ihanteista ja paheksunnalta. Hitler näki tällaisessa filosofiassa mahdollisuuden alistaa juutalaisia ja muita kansoja. Satanismissa on viitteitä tällaisesta eksistentialismista. Satanismin nimissä on harjoitettu myös sosiaalidarwinismia, jossa ajatellaan, että on oikein ja luonnollista, että vahvemmat hallitsevat heikkoja. Yllätys, että saatanan nimeä kantavat tekisivät saatanallisia asioita. Sosiaalidarwinismista ei ole pitkä matka eugeniikkaan, joka tarkoittaa sitä, että yhteiskunnassa pyritään eliminoimaan kansasta heikkoja piirteitä tavalla tai toisella. Abortti Suomi, eutanasia Suomi kohta, translaki Suomi. Tällaisiakin ajatuksia liikkuu satanistien piireissä, Hakala sanoo. Kaiken tämän vuoksi satanismia pidetään joskus nihilistisenä, julmana ja itsekeskeisenä maailmankatsomuksena. Ja nyt kuule, hyvä kuulija, tämä ei ole vain satanismia. Tämä on kaikki johdonmukainen sekularismi ja postmodernismi. Tämä on Suomen yhteiskunta. Täällä eliminoidaan kansasta heikkoja. Näitä vauvoja. Ei edes katsottu ultrasta ennen kuin ehdotti, että no oletko nyt ihan varma. On iso mahdollisuus, että nyt on sairaus siellä, koska vaimosi käytti tällaista lääkettä. No jos nyt kerran olette ihan varmoja, että haluatte pitää tämän, näin, niin en enää mainitse tätä asiaa. Ei ole liioittelu, ei ole vale. Oli todella kiva ensimmäinen kokemus ultrassa vaimon kanssa, vaimokunnon oma lakimiehen paperit Filippiineillä, jossa hän laittaa linnaan näitä aborttilääkäreitä. Todella kivaa. Ei. Mistä on kyse eutanasiasta? No, se on jo turha, se on jo heikko, se on näin poispäin. Laitetaan pois. Translaki. No, mikä sen taustalla on? Siellä on mielenvikaisuutta, genderdysforiaa. Miten tehdään varmaksi, ettei tule tämmöiset lisääntymään? No annetaan niille hormonilääkkeitä, annetaan niiden elää tässä valheessa sen sijaan, että autettaisiin heitä. Ja ehkä ei ole mistään muusta kyse kuin ihan tavallisesta nuoruudesta mietitään asioita. Ei, heti survotaan kaiken maailman lääkkeitä ja hormonilääkkeitä, jotka tuhoaa kyvyn myöhemmin lisääntyä. Mennään jo leikkaukseen, leikataan pois kaikki ja sitten ei ole paluuta. Tämmöisessä yhteiskunnassa me elämme, satanistinen yhteiskunta. Mikä tahansa sen nimi on. Sekularismi, postmodernismi, liberalismi, mitä vaan. Sitten viimeinen kappale. Vika ei ole aatteessa, vaan sen käyttäjässä. Hakala ei kiistä, etteikö satanismia voisi käyttää rasistisiin ja alistaviin tarkoituksiin. Satanistien piireissä tuollaiset ajatustavat ovat epäilemättä keskimäärin yleisempiä kuin monissa muissa yhteisöissä. Hakala itse on kuitenkin antirasistinen ihmisoikeuksien puolustaja. Satanismi ei anna sinulle oikeutta puhua sanasta ihmisoikeus, koska se olettaa, että on oikeuksia, jotka ovat universaaleja ja näin poispäin. Ei ole.
Hän toimii niin sanotun kultaisen säännön mukaan. Kohtele muita, kuten haluaisit itseäsi kohdeltavan, ihan niin kuin Jeesuskin opetti. Miksi? Koska satanismi on yksilökeskeistä, kaikilla on vapaus ja vastuu tehdä siitä omanlaisensa, Hakala selittää. Hakala toimii kuten toimii siksi, että se on hänen mielestään oikein, ei siksi, että joku jossain on sanonut, että se on oikein. Jos tekisin hyviä asioita vain siksi, että jossain 2000 vuotta vanhassa kirjassa sanotaan, että ne ovat hyviä asioita ja että niiden tekojen avulla pääsen taivaaseen, eikö se olisi huolestuttavaa? No tähän viimeisimpään kysymykseen. Kyllähän se olisi huolestuttavaa, mutta yksikään kristitty ei sano näin. Ensinnäkään sinä et voi päästä taivaaseen tekemällä hyviä tekoja. Sinä et pysty tekemään hyviä tekoja. Sinä voit päästä taivaaseen vain Kristuksen kautta, josta uudesti syntymisen kautta, kun hän luo meidät uudeksi, hän laittaa lakinsa meidän sydämeemme ja vaikuttaa meissä sen, että me itse asiassa nyt haluamme tehdä hyvää ja alkaa pyhitys, eli sota meidän sisällämme syntiä vastaan, ihan vapaaehtoisesti. Mutta Raamattu, se nyt kun me emme sano, että sinun tulee totella sitä sen takia, että se on 2000 vuotta vanha kirja. Mutta hauskaa, että jotenkin ikä jotenkin määrittelisi totuuden tai relevanttiuden. Jos Raamattu tulisi nyt, ilmestyisi tänään, niin sanottaisiin, no jos Jumala olisi, niin hän olisi antanut sen aikaisemmin. Ei pitäisi jättää maailmaa ilman valoa näin suureksi aikaa. Sisältö on se, jolla on merkitystä. Jos Jumala on puhunut, sille väliä, milloin hän sen kirjoitti. Raamattu on luotettava kokoelma historiallisia dokumentteja, jotka ovat silminnäkijöiden kirjoittamia toisten silminnäkijöiden elinaikana. Ne kertovat meille yliluonnollisista tapahtumista, jotka tapahtuivat tarkkojen profetioiden täyttymiseksi. Näin Woody Baukham tiivistää. Raamattu alusta loppuun ilmoittaa olevansa ja väittää olevansa Jumalan suu, Jumalan sana, vailla virhettä, eikä ihmisestä lähtöisin, vaikka Jumala on käyttänyt ihmistä sen kirjoittamiseen, koska hän kommunikoi ihmisille. Sen oppi ja kertomus on yhtenäinen, vaikka sen kirjoittajat ovat moninaisia, eri yhteiskunta-asemista ja eri elämäntilanteista ja aikakausilla eläneet. Se vastaa kaikkiin oleellisiin kysymyksiin, joita tarvitaan johdonmukaiseen maailmankuvaan. Mikä on elämän tarkoitus? Mistä me tulemme? Mikä on kuoleman jälkeen? Mikä on totuus? Näin poispäin. Raamattu antaa vastaukset suurimpiin kysymyksiin, joihin me myös tarvitsemme vastauksen. Miksi on kuolemaa? Miksi on pahuutta? Onko elämällä tarkoitusta? Miten voimme pelastua? Onko elämää kuoleman jälkeen? Miksi me eroamme niin paljon eläimistä? Näin poispäin, sadoittain. Raamatun sisältö on myös pyhä ja täysin vastoin syntisen ihmisen ajatusmaailmaa Jumalasta, niin kuin näkyy kaikkiin muihin uskontoihin verrattuna, jotka ei ollut yhteydessä juutalaiskristilliseen uskontoon. Kuinka nämä jumalat aina päätyvät näyttämään hyvin paljon ihmisiltä. Zeus, Thor, kaikenlaiset Jupiter ja näin poispäin. Raamatun jumalallinen olemus ilmenee siis sen täydellisessä eroavaisuudessa muihin uskontoihin, niiden opetukseen koskien elämän alkua, tarkoitusta, ihmisyyttä, syntiä, tuomiota, Jumalaa ja pelastusta. Ja Raamattu on osoittanut oman voimansa läpi vuosituhansien. Se on edelleen maailman suosituin kirja, se on edelleen muuttamassa yhteiskuntia, se on muuttanut niitä tusinoittain pois barbaariudesta, muun muassa Suomen, antanut kokonaisvaltaisen elämän katsomuksen, joka on yhteiskunnalle hyväksi jokaisella osa-alueella, tiede, taide, ruoka, politiikka, terveys, näin poispäin. Kyllä, kaikella on väärinkäyttöä, koska ihmiset on syntisiä, mutta kristinuskon objektiivista paremmuutta ei vain yksinkertaisesti voida kiistää, paitsi maailmassa, jossa nyt se, mikä on oikein, on väärin ja kaikki perinne halutaan tuhota agendaa.
Raamatun evankeliumi, se on muuttanut satojen miljoonien ihmisten elämän, antanut yliluonnollisen pelastuksen. Riippumatta yhteiskuntaluokasta tai koulutuksesta tai kansalaisuudesta, Jeesus Kristus eli historiassa. Hän kuoli aidosti ristillä, hän käveli aidosti ulos haudasta ja hänen valtakuntansa on kasvanut Uuden liiton aikana 12 apostolista siihen, että vuonna 2023 minäkin kiivailen täällä hänen puolestaan. Miksi? Tiedän, miten hän pelasti minut, mistä hän nosti minut, missä hän antoi minulle elämän. Kuinka hän muutti sydämeni rakastamaan sitä, mitä ennen vihasin ja vihaamaan sitä, mitä ennen rakastin. Jotain, mitä en itse olisi halunnut tapahtuvan luonnostani, se vain tapahtui. Miten? Niin kuin Raamattu sanoo, usko tulee Jumalan sanan kautta ja sen saarnan kautta. Hän teki sen. Eli sinun tulee uskoa Raamattua, koska se on sinun luojasi sana. Se on ilmoitus, joka itse todistaa omasta kunniastaan ja kirkkaudestaan, ja koska mies, joka käveli ulos haudasta, sanoi, että se on totta. Artikkeli jatkaa. Natsismia ja rasismia Hakala ei hyväksy, mutta ei ole hänen paikkansa kieltää niitä. On satanismin vastaista käskeä yhtään ketään lopettaa yhtään minkään tekeminen, se on niin yksilöllinen elämän filosofia. Hakalalle satanismi on arkipäiväistä kriittisyyttä, tekopyhyyden vastustamista, armoa, myötätuntoa ja sitä, että hän saa elää elämää sellaisena kuin on. Itserakkaus ja itsensä rakastaminen liitetään usein koppavuuteen ja kylmyyteen. Minusta on ihanaa, että voin rakastaa itseään, koska jos ei rakasta itseään, on aika vaikeaa rakastaa myöskään muita. Tähän päättyy artikkeli. Lopputulosta ei voi mielestäni paeta. Vika on kyllä aatteen käyttäjissä, mutta itse aate on viallinen. Se ei mitenkään oikeuta edes sanaa vika. Ne, jotka puhuvat tästä, että on viallista käyttöä. He lainaavat ja varastavat kristillisestä maailmankuvasta, joka antaa sen perustan tälle kaikelle tuomiolle. Miten Hakala voi sanoa, että on sen, että hänelle satanismi on tekopyhyyden vastustamista, kun hän juuri sanoo, että on satanismin vastaista käskeä ketään lopettamaan minkään tekeminen, muun muassa tekopyhyyttä. Joten miksi olet kävelevä ristiriita? Tämä on ristiriita. Etkä voi perustella tässä maailmankuvassa itsellesi, miksi tekopyhyyden tai miksi vilpittömyys olisi edes arvokasta tai hyvää. Rakkaus on myös merkityksetön konsepti. Se on vain mitä ajattelet sen olevan. Toiselle satanistille pedofilia on rakkautta. Rooman imperiumista pedofilia oli joillekin rakkautta. Tänään se on joillekin rakkautta. Jotkut haluaisivat, että se laillistetaan rakkaudeksi jossain häpeällisessä ajattelumaailman sisäänkammiossa. Ajatella. Kuka voi tuomita? Satanismissa ei kukaan. Ei kukaan. Elä ja anna elää. Ystävät, ihminen juoksee hyvin kauas paetakseen Jumalaa, mutta kun ei tarvitsisi. Koherentti maailmankuva on tarjolla, kristinusko. Aito anteeksianto aidolle syyllisyydelle, ei vain konseptille tai tunteelle. Aito syntien sovitus aidoista synneistä, ei vain meidän keksimistämme synneistämme, on tarjolla. Kristuksen sovitustyön kautta, hänen ristintyössä. Ja aito pelastus, elämän tarkoitus on tarjolla uskon kautta, ei tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Efesolais 2.8. Aito tieto oikeasta ja väärästä on annettu Jumalan laki.
tarvitsemme sen sydämemme. Aito vastaus kaipuullemme omata tarkoitus on annettu. Jumalan kuvana oleminen, sen tunnustaminen ja hänen kirkastaminen. Katsoin, että Hakala on Tampereella. Jos tahdot mennä johonkin seurakuntaan, missä sinut otetaan vastaan ja jossa voit puhua lisää armosta jonkun kanssa. Sunnuntaisin kello 14 Armon baptistiseurakunta, Järven Sivuntie 9A1, 33100 Tampere. Toivottavasti uskaltaudut joskus sinne piipahtamaan. Kiitos hyvästä haastattelusta, jonka teit Josen kanssa. Mutta maailmankuvasi on väärin. Se ei ole johdonmukainen. Sinä tiedät sen. Tahdon lukea tähän loppuun uudesta kirjasta, jonka käänsin. Miksi uskon Jumalaan, Cornelius Van Til. Minä uskon Jumalaan, joka on kaiken säätäjä. Siis Jumalaan, joka loi kaiken ja joka kaitselmuksellaan muovasi nuoruuteni, sai minut uskomaan häneen ja joka myöhemmässä elämässäni armostaan saan minut yhä haluamaan uskoa häneen. Kyseessä on Jumala, joka myös kontrolloi sinun nuoruuttasi, eikä ole ilmeisesti toistaiseksi antanut sinulle armoaan, jotta voisit uskoa häneen. Voit vastata tähän, mitä hyötyä sitten on väitellä ja keskustella minun kanssani? No onhan siinä paljon hyötyä. Näetkö, jos olet todella Jumalan luomus, olet aina hänen ulottuvillaan. Kun Lasarus oli haudassa, hän oli yhä Kristuksen tavoitettavissa, joka kutsui hänet takaisin elämään. Tästä todelliset saarnaajat ovat riippuvaisia. Tuhlaaja poika luuli täysin paineensa isänsä vaikutuksesta. Todellisuudessa isä hallitsi kaukaista maata, johon tuhlaaja poika oli mennyt. Näin on asian laita myös järkeilyssä. Todellinen ajattelu Jumalasta on sellaista, joka seisoo Jumalan päällä kuin perustalla, joka yksin antaa merkityksen kaikenlaisille inhimillisille argumenteille. Ja meillä on oikeus odottaa, että Jumala käyttää tällaista päättelyä murtaakseen ihmisen autonomian, yksipyöräisen hevosvaunun. Kääntykää synneistänne kaikki, jotka ette tunne Kristusta. Hänen armonsa on saatavilla. Uskokaa häneen, laittakaa hänen luottamuksenne. Älkää kovettako itseänne häntä vastaan. Olkaa siunattuja.